päivä heinäkuuta, Seinäjoki. Olemme yhdessä Lauri Hantolan kanssa katsomassa kasvustoja. Lauri, miltä tilanne näyttää nyt tässä vaiheessa kasvukautta? Tällä hetkellä kasvukauden tässä vaiheessa tuntuu siltä, että mahdollisesti viljaa olisi tulollansa, koska kasvustot on kohtuu hyvät tällä hetkellä. Eli vettä tuli ihan viime hetkellä tuon sadon muodostumisen kannalta ylipäätään. Ja nyt sitten on tavallaan puinnin odotus tässä nyt on niin kuin lähitulevaisuudessa, eli noin kuukausi ehkä puinteihin menee ensimmäisen ohrien osalta. Ja toivotaan, että ei tulisi kovia ukkosmyrskyjä tai tuulisia olosuhteita, jolloin ne painuu sitten lakoon mahdollisesti, mutta kaikkea on koetettu tehdä, että ne pysyisi pystyssä, että tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä. Joo, tosiaankin tällä hetkellä ohra ja vehnä ovat tulleet tähkälle viikko, 2 sitten ja viimeisiä kasvuston hoitotyötä vielä tehdään. Kyllä joo, eli valkuaisen nosto, lannoituskierros päättyy itse asiassa tänään, että se on niin kuin nyt sitten ne asiat on tehty, mitä on sitten tehtävissä on ollut, että alkaa olla niin kuin puintiin valmistautuminen seuraava työvaihe. Kaiken kaikkiaan nämä kasvustot ovat erittäin tasaisia. Mitkä tekijät ovat siinä takana? No siinä on periaatteessa mietitty kyntötekniikkaa, on tullut pakkeri sinne mukaan kuvioihin, ja saataisiin niin kuin tavallaan sitä kevätkosteutta sieltä säästettyä, ja myöskin syksyllä on kynnetty niille pakkeriauroille ja näyttää, että sieltäkin eroavaisuuksia on syntynyt, eli pienistä tekijöistä muodostuu se kokonaisuus. Ja se näkyy nyt sitten, että kosteusolosuhteet on ollut suhteellisen tasaiset siellä lohkolla, ja sitten myöskin se, että jyräys tuli käyttöön uudelleen, eli jyrät hommattiin takaisin ja kaikki on jyrätty siinä kivien keräyksen yhteydessä. Ja sitten myöskin vielä se tekijä, että kun tuo kylvökone vaihtuu, eli siellä on se vanhaskohtainen automatiikka, että se sulkee automaattisesti, niin ei tule niitä päällekkäisyyksiä. Että se myöskin tasaisuutta edes auttaa. Et se näyttää niin kuin sellaiselta mukavalta kateella. Se on niin kuin pöytää tuo kasvuston pinta, niin se on ihan hyvä asia. Ja ylipäätään se, että mahdollisimman niin kuin tehokkaasti on saatu kaikki asiat toimimaan, ja myöskin sitten lannoituksen suhteen käytämme sensoritekniikkaa hyväksi, ja sitten torjunta-aine puolella koetetaan käyttää se kemia sieltä, mitä on tarjolla. Eli nyt tässä tapauksessa Motus Evo sinne alkuun, että saadaan ne sivuveruskin mukaan, että ne olisi samanpituisia, ja se niin kuin tuo sitä kokonaisuutta, että ei siinä yhtään yksittäistä tekijää siinä ei ole, että kyllä niin kuin pienistä asioista koostuu, ja se on aina sitten se tilakohtainen, että mitä haetaan, minkälaista ja millä keinoilla, ja meillä on niin kuin tämä tavoitteena, että olisi kasvustot samantasoisia ja samanlaisia, että tavallaan se potentiaali saataisiin sieltä irti kaikki, mitä sieltä on tarjolla meille. Tosiaan tämä kasvun säätäminen tai kasvun johtaminen kasvun säädöllä tuottaa tämmöisen tasaisen, hyvin pensoneen kasvuston. Mutta tässä on toi tähkän korkeus suhteessa korteen on nyt mennyt ihan nappiin. T1-vaiheessa taudit on torjuttu Amistar plus Plexeo-paketilla. Tautitorjunnan lisäksi Amistarilla on viherrysvaikutus, mikä edistää kasvin yhteyttämistä korren kasvun aikaan, jolloin sen yhteyttäminen on voimakkaimmillaan. Ja loppuhoito sitten tautitorjunnassa on tehty Elatus Era-valmisteella. Sadettakin tässä saatiin kesken kaiken. Mutta millä mielellä tästä eteenpäin? No hyvillä mielillä tässä vaiheessa, koska näyttää, että kasvustot on niin kuin hyvällä tolalla ja olisi mahdollisuus satoakin
saada, mutta täytyy myöskin muistaa se, että vielä ei ole puitu aariakaan, että se täytyy aina ottaa huomioon, mutta tässä vaiheessa näyttää siltä, että vois satoakin kertyä, että hyvillä mielellä tässä vaiheessa.